Mä luin lehdestä tämmöisestä pahoinpitelystä, josta oli langetettu 1 vuosi 4 kuukautta ehdonalaista. Ja se oli hyvin samantapainen pahoinpitely kuin tämä Jesse Torniaisen tekemä. Ja nyt kuitenkin tässä Jesse Torniaisen tapauksessa on syyttäjä vaatinut jopa 6 vuotta ehdotonta vankeutta. Ja tässä herää kysymys sitten, että minkälaisesta asiantuntemuksesta voi olla kyse sitten tämmöisessä lakiasiantuntemuksessa, jos tämä näin paljon heittää 2 niin sanotun asiantuntijan välillä tämä käsitys, mikä on oikea tuomio. Että onko nyt kyse siitä, että ei meillä kuulu koskaan, että olisi ketään lakimiestä syytetty ammattitaidottomuudesta tämän takia. Luulisin, että jompi kumpi, jos nyt esimerkiksi tässä Torniaisen tapauksessa joku on ehdottanut jotain tämän tapaista alhaista ehdollista tuomiota, niin joko hän on väärässä tai sitten tämä lakimies tai nainen, joka ehdotti sitä 6 vuotta. Vai onko niin, että tosiaan se kirja, mihinkä he asiantuntemuksensa pohjaavat, siis lakikirja, on niin mahdoton ja ristiriitainen ja tulkinnanvarainen, että ei voi vaatia tämmöistä, että tultaisiin kovin samoihin tuloksiin. Ja no sitten herää tietenkin kysymys, että onko meillä oikeastaan mitään kirjoitettua lakia, jos se on näin tulkinnanvaraista. Ja lakikirja, jos kuvitellaan, että se olisi yhden ihmisen tuotos, niin sehän on mielipuolen tuotos. Se on niin sekalainen kokoelma lakeja, keskenään ristiriitaisia lakeja ja tulkinnanvaraisia lakeja, että ja se on ymmärrettävää nyt, kun se todellakaan ei ole yhden ihmisen laatima, vaan lakejahan niistä äänestetään ja jollakin on hirveä vimma laatia aina vaan uusia lakeja. Kukaan ei kanna huolta sitten siitä, että onko tässä kokonaisuudessa mitään tolkkua. Ja tämä tarkoittaa nyt käytännössä sitten sitä, että oikeastaan vaan tuonne poliittinen tahto ratkaisee. Ja nyt se tullaan näkemään varmasti tässä Torniaisen tapauksessa. Mä uskon, että hänen tuomionsa tulee olemaan paljon kovempi kuin tämä 1 vuosi 4 kuukautta ehdollista. Ja silloin nähdään, että tämä on politiikkaa. Nythän mä itse olen semmoinen yli lainkuulijainen kansalainen, ihan suorastaan idiootti, että mä muistan semmoisenkin tapauksen, kun ostin käytetyn purjeveneen ja kun mä aloin laittaa sitä sitten kuntoon, mä löysin sieltä keulasta käyttämättömiä hätäraketteja ja ne oli vanhentuneita. Ja mä sitten menin poliisilaitokselta kysyyn, että mitä näille tehdään. Että poliisi oli vähän vaikeena ja soitti jonnekin esimiehelleen, että täällä on nyt tämmöinen kaveri, joka kyselee tällaista, että mitäs sille tehdään. Ja siitä kovasti hymyilytti tämä. Ja se sitten lopuksi vastasi vaan, että tuolla juhannuskokoilla ne on ollut tapana ammuskella. Siis tämä on esimerkki tämmöistä ylilainkuuliaisuudesta. Voidaan kuvitella, että jos on tämmöinen vallankumouksellinen tilanne, että erityisesti nythän ei vielä varsinaista vallankumousta ole tapahtunut, mutta tai on ehkä, no mä tuun siihen kohta, mutta jos nyt kuvitellaan, että joku keskusvirasto olisi vaikka räjäytetty, paikalla olisi vaan syvä monttu ja sitten tämmöinen ylilainkuulijainen ihminen tulisi paikalle, joku lähetti ja kyselisi vaan sitten siinä montun reunalla seisoskelevilta ja ihmetteleviltä kansalaisilta, että missä täältä nyt löytäisi sen ja sen henkilön. Että hän ei vieläkään huomaa, että nyt ei enää pelata niillä vanhoilla säännöillä. Että jossain vaiheessa tulee sellainen tilanne, missä
on vaan todettava, että ei ole nyt mitään voimassa olevaa lakia, että se on nyt sitten ihmisten tahdon varassa, että minkälaiseksi muodostuu se uusi järjestys, syntyy sisällissota ja voittaja sitten päättää siitä laista, että kun mä oon ollut näissä mielenostustouhuissa sitten yhteyshenkilönä poliisiin päin ja mä oon aina sitten näille terottanut tätä kavereille, niin että meidän pitäisi todellakin mennä niin kuin, ja totella poliisia. Sillä on vähän hymyiltykin välillä ja nyt on tosiaan ehkä perusteltuakin ja yhä perustelumpaa hymyillä tämmöisille kaltaisille idiooteille, jotka loppuun asti yrittävät olla lainkuuliaisia. Mutta jos ei mitään lakia ole, jos ei nyt poliisi alkaa rikkoa lakia, aivan, niin kyllä viimeistään silloin herää kysymys, että onko tässä mitään järkeä. Ja nythän usein tällaiset merkittävät käänteet ja päivämäärät historiassa, ne tulee, niiden merkitys nähdään vasta jälkeenpäin, että kuka huomasi aikoinaan 6.12.17, että Suomi itsenäistyi. Mä luulen, että se oli aika semmoinen huomaamaton tapahtuma ja milloinka Suomi sitten taas menetti itsenäisyytensä, se oli ehkä vielä huomaamattomampi tapahtuma. Ja nämä on nyt sitten myöhemmin, ainakin tämä 6.12. siitä on tullut tämmöinen merkkipäivä. Ja nyt mä ajattelen, että tämmöinen ajatellut, että 14.12. vuonna 16, että siitä voisi tulla uusi tällainen käännekohta. Ja mä viittaan nyt tähän mielenostukseen Tampereella, kun nämä turvapaikanhakijat, jotka eivät olleet saaneet myöntävää päätöstä, marssivat siellä poliisin suojeluksessa. Se oli ihan laillinen mielenostus laittomasti maassaolijoille. Tämä on nyt hyvin outo tilanne. Ja toisaalla, siis meillä ei ole nyt Suomessa ilmeisesti, meillä ei ole lakia, laillista järjestystä. Sen järjestyksen määrittelevät sitten ja määräävät ulkoapäin ehkä jotkut suuremmat voimat. Ja nyt on kyse siitä, että halutaanko me olla kansakunta, joka päättää omista asioistaan vai ei. Halutaanko me uudestaan itsenäistyä. Ja minusta nyt on viimeinen hetki toimia. Ei, jos nyt jäädään odottelemaan, että vielä nyt tapahtuu jotakin aivan hirveätä ja taas joku ajaa rekalla jossakin ihmisten yli, että sitten. Ei koskaan. Ei koskaan tule tapahtumaan, jos ei nyt aleta toimia ja nousta kansakuntana. Että meidän on korvattava tämä siis poliisi järjestyksen valvojana jollakin kansalaiskaarteella. Ja mua suurettaa kovasti se, että kun tässä on vuosi tehty tavallaan hyvääkin työtä näiden mielenosoitusten kautta on saatu kansallista tietoisuutta kohoamaan, mutta se ei yksin riitä, että kansa on aivan raivona nyt, kun pikkuhiljaa suomut alkavat pudota ihmisten silmintä, niin näkevät tämän tilanteen. Mutta mitä sitten? Vielä ei ole syntynyt minkäänlaista sellaista liikehdintää tähän suuntaan, niin kuin viittasin näihin kansalliskaarteihin, että tämähän oli aivan irvokas tämä tilanne Keskustorilla, kun toisella puolella marssivat nämä laittomat maassaolijat ja toisella puolella kirkkoa sitten kinastelivat nämä samanlaista kinaa kuin tuolla jossain Facebook-ryhmissä, että mitä sinä sanoit siellä minulle tällä tavalla ja tällä tavalla, että siellä nämä egot taistelivat ja täällä on niin suuria johtajia nyt, että ei tästä tule mitään tästä yhteistyöstä, että meidän pitäisi jollakin tavalla
nyt unohtaa hetkeksi tämä koko tämmöinen parlamentaarinen toiminta ja puoluetunnukset ja keksiä joku semmoinen kaikkia isänmaallisia yhdistävä käsivarsi, nauha, oikean värinen, valkoinen käsivarsi, nauha ehkä ei nyt tule kysymykseen sen takia, että meillä on varmasti paljon kansallismielisiä ihmisiä, joiden esivanhemmissa on punaisia ja jotka aikoinaan ymmärtämättömyyttä menivät sille puolelle. Se on mulle ollut hirveän raskas asia, nämä vuoden 18 tapahtumat, ja mä oon koko elämäni oikeastaan omistanut sille, että nämä haavat umpeutuisivat, ja mä en ole innokas tosiaan millään tavalla nyt hehkuttamaan mitään Lapuan liikettä, tai, ja tämä suojeluskuntakin nyt on sitten vähän huono sana, koska se tulkitaan niin, että se ei kuitenkaan ole edustanut sitten koko kansaa, että meidän pitää nyt saada vasemmalta ja oikealta kaikki kansallismieliset käyttämään jotain neutraalin välistä käsivarsinauhaa ja osoittamaan sillä tavalla, että me halutaan olla suomalaisia. Tämä on irvokasta myös tämä, että nyt Suomen, siis demokraattinen, sosiaalidemokraattinen puolue toista kertaa on viemässä Suomea nyt kansalaissotaan. Ei tässä nyt selviä puhtailla papereilla muutkaan puolueet, mutta erityisesti tämä, että demarit aikoinaan ja nyt toisen kerran aivan häikäilemättä ajavat omaa etua, ovat internationalisteja, eivät pidä mitään väliä näillä kansallisilla rajoilla, että kunhan he saavat äänestäjiä, mitä tahansa murhamiehiä tähän maahan, niin että heidän bisneksensä vaan kukoistavat. Tuleeko nyt demarit toisen kerran johtamaan tämän maan sisällissotaan? Tämähän voisi tapahtua nyt sillä tavalla pehmeästi, että ei tässä pidä alkaa mellakoida, mutta pitäisi saada ihmisiä mielenosoituksiin. Nyt mä oon pannut merkille sen tosiaan, että niin kuin sanotaan, että kiltit lapset eivät vaadi mitään ja kiltit lapset eivät saa mitään. Ja tässä ollaan oltu nyt niin kilttejä, ja erityisesti minä, että ja niin lainkuuliaisia. Kaikki on järjestetty viimeisen päälle laillisesti ja poliisin kanssa yhteistyössä. Ja mikä on tulos? Esimerkiksi Koskipuiston mielenosoitus toinen päivä lokakuuta 15. Se on hyvä esimerkki siitä, kuinka nämä tuhmat lapset saivat kaiken. Että heillähän ei ollut mitään, se ei ollut laillinen se heidän mielenosoituksensa. Heillä oli vaan se raaka voima, heitä oli enemmän ja heillä oli se röyhkeys, millä he alkoivat tulla meidän päällemme. Ja poliisi sitten ajoi meitä kauemmaksi siltä paikalta, missä meillä piti olla mielenosoitus. Ja lopulta tämähän kääntyikin sitten näiden vastamielenosoittajien mielenosoitukseksi. Että poliisi lähti saattamaan heitä pitkin Hämeen katua ja Itsenäisyyden katua Tullin aukiolle, missä sitten he pitivät puheita. Ja, että se oli oikeastaan heidän mielenosoituksensa. Ja siellä Koskenrannalla Koskipuistossa vaan oli kourallinen jotakin natseja häiriköimässä. Näin tämmöistä kuvaa media sitten siitä antoi. Nyt täytyy muistaa tämmöisen kansanäänestyksen mahdollisuus, että ihmiset voivat jaloillaan äänestää lähtemällä suurin joukoin kaduille. Ja kun joukkoja on, kun on enemmän väkeä, niin ei poliisi voi enää sitten aivan kirjaimellisesti sitten katsoa ja mennä lain mukaan. Että nehän olisi kaikki nämä vastamielenosoittajat pitänyt viedä talteen ja heille olisi pitänyt tulla sitä jotain seuraamuksia. Ei kellekään tullut. Ehkä jollakin yhdelle, joka todella pahoinpiteli yhden meikäläisen, mutta nyt miksei tämä voisi sitten toimia niinkin päin, että kun meidän porukka nyt sitten kasvaa, niin poliisin on vaan hyväksyttävä se, vaikka sitten avattava tuli, enkä usko, että poliisi siihen menee, että me samalla tavalla kuin jos kaupungissa on järjestyssäännöt, että ei saa tallata nurmikkoa, että on tietyt polut, mitä pitkin kävellään. No sitten kun ihmistä alkaa oikoa, tulee tämmöisiä
luonnollisia polkuja sitten sinne nurmikenttään. Siihen rakennetaankin sitten ihan oikea hiekkakäytävä. Myöhemmin ajatellaan, että siinä on kansa taas jaloillaan äänestänyt. Ja tällä tavalla tämä joustaa ja elää tämä laki. Ei ole mitään semmoista. Se on siis jo periaatteessa teoreettinen mahdottomuus olla lainkuulijainen, kun meillä ei ole mitään yksikäsitteistä lakia. Että on kysymys nyt tahdosta. Mitä me tahdotaan? Halutaanko me olla suomalaisia? Nythän on tämmöiset termit kuin nationalismi ja patriotismi. Ja mä oon aikaisemminkin puhunut tästä, että tässä niin kun puhutaan on annettu tämmöinen arvovaraus negatiivinen tänne sanalle nationalismi, ja se on sitten ihan okei olla patriootti. Ja nyt mitä tämä tarkoittaa oikeasti, niin sehän on siitä ihan samaa kuin Neuvostovirossa ehkä oli ihan oikein. Ja olla patriootti, siis Moskovassa vallanpitäjät eivät ollenkaan paheksuneet sitä, jos tällaista Viron kommunistisen nukkehallinnon patriotismia, että se sopi, se on jonkinlaista tämmöistä. Mutta sitten jos ollaan nationalisteja aivan avoimesti ja halutaan Viron itsenäisyyttä, niin se olisikin ollut sitten todellakin pahaa ja natsismia. Ja samoin amerikkalaiset, me ollaan nyt enemmän tässä amerikkalaisten leirissä ja amerikkalaisille sopii tällainen suomalainen patriotismi, mutta ei nationalismi. Siis patriotismi itse asiassa tarkoittaa näiden imperiumien imperialismia. Ja sitten tällaiset heidän kätyrinsä eri maissa sitten kovasti röyhistävät rintaa, että kuinka patriottisia he ovat, kun he myyvät tämän maan ihan vieraille intresseille. Siis lakikirja on ongelmallinen kirja, mutta kai jatkossakin nyt kuitenkin tullaan lakikirjaa aina selaamaan. Ja toinen kirjahan on nyt tärkeä kirja, on Raamattu. Mä en ole mikään raamattuspesialisti enempää kuin lakispesialistikaan, mutta siinä vaan on, sillä on vähän naureskeltu tälle mun raamattuharrastukselleni, että mutta kun se on kuitenkin tärkeä kirja, se merkitsee monille ihmisille paljon ja sitä tulkitaan yhtä ahkerasti kuin lakikirjaa. Ja minkä takia annetaan nämä oikeus tulkita jotakin tämmöistä suurta kirjaa vain joillekin ihmisille? On tyhmyyttä jäädä sen keskustelun ulkopuolelle sen sijaan, että menisi itse esittämään omat tulkintansa. Ja mä oon pyrkinyt nyt sitten näillä omalla Raamatun luennallani etsimään sieltä tämmöistä, joka tukisi nationalismia, ja mielestäni löytänyt paljon. Siis mun nähdäkseni uskonto, mä suhtaudun myönteisesti uskontoihin, koska ne ovat niin kuin mitkä tahansa tämmöiset jotkut kansalliset tunnukset tai symbolit. Meillähän voi olla jotakin suurmiehiä, joku Sibelius ja tavallaan jonkinlainen kansallinen jumala, jota palvotaan, ja se yhdistää kansaa ja tekee kansasta vahvemman. Ja uskonto on ihan ok, jos se palvelee tätä tarkoitusta. Siis silloin, kun palvotaan omia, ei vieraita jumalia. Ja tavallaan ne jumalat, omat jumalat, joku Väinämöinen, ne on vain vertauskuva tälle itse kansalle, että se kansa on se jumala. Ja se on sitten jonkinlainen uskonnollinen perversio, jos aletaankin palvoa näitä epäjumalia, siis vieraiden kansojen jumalia, eli muita kansoja, esimerkiksi Israelin kansaa. Nämä on nyt sitten tämmöisiä alempia jumaluuksia, heimojumaluuksia, että mä en ota kantaa nyt siihen, etteikö voisi olla sitten joku semmoinen korkeampi jumala, joka ei juurikaan
tämän maailman asioihin puutu, joka edustaa sitten jotakin tämmöistä kaikkea arvokasta hyvyyttä, totuutta ja kauneutta. Siis meillähän on muodostunut tämmöinen tavallaan tämä meidän kristinusko, vaikka se on olevinaan jotenkin juutalaista, niin sehän on oikeastaan kreikkalaista ja siinä juuri haetaan tämmöistä persoonatonta jumaluutta. Mutta nyt sitten kuitenkin nämä monet suomalaiset kristityt puhuvat elävästä Jumalasta, kuinka on hirvittävää joutua elävän Jumalan käsiin. Ja tämä kreikkalaisen Jumala on enempi tämmöinen kuollut Jumala, jonkinlainen prinsiippi. Ja voisi ajatella vaan, että jokainen ihminen on ikään kuin osallisena jossain tämmöisessä korkeammassa olemisessa, joka sitten ehkä toteutuu kuoleman jälkeen. Mutta mä en nyt tässä ota kantaa tähän kysymykseen. Kuitenkin tämmöisen elävään Jumalaan uskominen, se on vähän sama kuin uskoisi johonkin elävään mahtimieheen, Putiniin tai johonkin muuhun diktaattoriin, että hänellä kerta kaikkiaan on valta ja voima ja on ihan mieletöntä häntä vastaan sitten taistella, että se on jonkinlaista orjamaista. Ja tällainen uskonto ja se ei, mutta niin voidaan kuitenkin puolustaa tämmöistä siis uskontoa instituutiona, kirkkoa ja papistoakin jopa, kunhan he sitten tekevät sen, mistä heille palkka maksetaan, eli pönkittävät jotenkin sitä kansallista tietoisuutta ja itsetuntoa ja olemista. Jos joku kirkonmies ilmoittaa, joka nostaa siis palkkansa suomalaisten veromarkoista tai euroista, niin jos hän tuolla julistaa, että ei kirkon asia ole ajaa Suomen etua, niin hän on kyllä sitten rikollinen minun nähdäkseni. Ja meillähän pitäisi ymmärtää, etenkin kun ollaan pieni kansakunta, että ei me voida täällä. Nyt on tapahtumassa tämä laki, se korvataan tämmöisellä jollakin hienolla periaatteella, niin kuin ihmisoikeudet tai demokratia ja että näitä pitäisikin ajaa, eikä laillisuutta. Ja eihän me voida pieni kansa huolehtia siitä mistään koko maailman ihmisoikeuksista. Tämähän on hirveä taakka sälytetty suomalaiselle työmiehelle, että kun sanotaanko perustuslaissa jotenkin sillä tavalla, että on kaikenlaisia oikeuksia, siis kaikki ihmiset ovat oikeutettuja johonkin. Ja se tulkitaan nyt sillä tavalla, että kaikki maailman ihmiset ovat oikeutettuja. Ja suomalaisten on nyt sitten huolehdittava siitä, että nämä oikeudet toteutuu. No jossain vaiheessa suomalaisen työmiehen selkä katkee ja hänkin menee sinne toiselle puolelle sitten vaatii niitä ihmisoikeuksia, että hänet on kuitenkin elätettävä. Hänkin on ihminen. Se kuuluu ihmisoikeuksiin. Tämä ylöspito, vastikkeetonkin ylöspito. No jokainen ymmärtää, että tässä tulee pää äkkiä vetävän käteen. Ja jotkut ehkä ihan tietoisesti haluavat tällaista. En mä usko, että Hertta Kuusinenko mikään tyhmä nainen oli, kun hän julisti siellä pienoisparlamentilla. Kyllä kapitalistilla rahaa on. Että eikö ollenkaan pohdita sitä, että mistä tämä kaikki tulee? Mikä on näiden oikeuksien takana se, joka sitten tuottaa ne palvelukset, että ne oikeudet toteutuisi. Joo. Mitä mulla tässä vielä oli ehkä listalla. Joo, olisiko tää nyt sitten. Nythän tämä on paljolti tää kansallismielisten riidat. Ne on niin kuin lähinnä tämä Suomi ensin, on semmoinen ponteva liike ja sitten on perussuomalaiset, jotka mielestään nyt ovat se, joka jo voisi tehdäkin jotakin ja jolla on ikään kuin monopoli tähän asiaan. Ja
Mä en ole kummallakaan puolella, koska mä oon sitä mieltä, että tässä ei nyt pitäisi puoluepolitikoida ollenkaan, että Suomi ensin liikkeen ansioksi voi lukea siis tämän, että se herättelee tätä kansallista tietoisuutta hyvin tehokkaasti. Se on tehnyt hienoa tällaista journalistista työtä, mutta niin kuin sanoin, että jossain vaiheessahan sen tietoisuuden pitäisi muuttua sitten teoiksi. Ja tällä tavalla se ei muutu, että vaan haukutaan toisia. Suomi ensin on oikeastaan tämmöinen yhden miehen show. Se on tavallaan niin kuin mikä tahansa blogi tai joku. Meillähän on näitä, jotka ovat kirjoitelleet yksinään peneet videoita. Mutta Suomi ensin, se on vähän tämmöinen niin kuin isompi lavastus ja saa siitä sitten ehkä enemmän katsojia ja kaikupohjaa, kun siinä pyörii tämmöinen niin sanottu sirkus. Sirkus kiinnostaa ihmisiä enemmän kuin jonkun nörtin videot tai blogit. Ja se on ihan ansiokasta työtä, mutta toisaalta se ei enää sitten palvele tätä varsinaista tarkoitusta, jos se jää siihen, että taistellaan jotakin toista puoluetta vastaan. Ja kaikkien pitää nyt tulla sieltä poteroistaan ja pukeutua käsivarsinauhaan. Me ollaan nyt, mä näkisin näin, että 14.12. saatiin se pohjakosketus, että tästä ei ole nyt enää suunta muuta kuin ylöspäin. Ja jos ei lähdetä, niin tähän jäädään. Tämä on sitten menetetty asia, tämä suomalaisuus.